Okei, nyt täytyy taas hitaasti ja nyt puntaillaan. Vasenta reunaa, joo. Kääntää siitä sen jälkeen oikealle. Joo, sitä kyllä. Joo. On toi puu tässä, mutta... Joo. Siitä pääsee alta. Tästä pääsee alta. Kiviä. Muutetaan Joo. Onko arviota kivissä? Ketju hareentunut silmä. Hei, tuo se kuusi. Miten? Se pitää rätää pysähtyä sitä ei. Hei, tuossa on pieni semmonen, me päästään tonne oikealle. Siinä. Joo. Vedetään tonne oikealle sivuun. Tänne näin, tuolta sanot ylös. Tähän pääsee hyvin onneksi rantautuu. Tosi ikävä, jos olette kauhean... Okei, mä nousen.